koodiin kutsuttuun Panama-vuotoon liittyvän kohun kuitenkin kolhineen Nordean mainetta. Nordean on paljastettu perustaneen asiakkailleen satoja yhtiöitä veroparatiiseihin. Nordean nokkamies törmäsi toimittajamuuriin saapuessaan metsäyhtiö UPM:n yhtiökokoukseen. Yön varruus kertoi veroparatiisikohun keskelle joutuneen pankin selvittäneen viime päivät tarkasti omia toimiaan. Tässä ei ole tehty väärin lainsäädännön, tässä ei ole tehty väärin pankkisäätely, tässä ei ole tehty väärin meidän sisäisen sääntöjen mukaan. Itse asiassa meillä on tiukemmat sisäiset säännöt tämän ympäriltä lähtöisin vuodesta 2009, kuin mitä lainsäädäntö ja pankkivalvojat vaan edellyttää. Nordean asiakkailla on edelleen Panamassa vähintään useita kymmeniä hallintayhtiöitä. Walrusin käsityksen mukaan vain yksi asiakkaista on suomalainen. Sen jälkeen, kun me kiristimme kriteereitä 2009 ja muun muassa ilmoitimme selkeästi, että kaikki tämä tulee viime kädessä menemään verottajan tietoon ja me edellytämme, että he ymmärtävät, että tämä pitää olla verotuksellisesti okei, me menetimme paljon asiakkaita ja siksi tämä on ollut niin vähän 2009 jälkeen. Walrus kertoo itse olleensa Nordean Panama-bisneksistä täysin tietämätön. Sain kuulla siitä 2-3 viikkoa sitten yhtiökokouksen suunnilleen yhteydessä, mitä se oli 17. maaliskuuta. Ja että, jolloin niin kuin tosiaan minulla ei ole ollut mitään mahdollisuuksia antaa sitä mitään ohjeistusta. Walrus pitää Panama-kohua Nordean osalta ylimitoitettuna ja korostaa, ettei se ole ainoa pankki, jolla on kytköksiä veroparatiiseihin. Hän on tarvittaessa valmis selvittämään asiaa niin Suomen kuin Ruotsinkin parlamenteille. Näettekö, että tämä on paha kolaus Nordean mainella? No on se kolaus. En tiedä, saada nähdä, onko se paha vai ei. Kolaus se tietenkin on. Ikävä kyllä se kolaus perustuu aika lailla rajalliseen informaatioon itse asiassa. Pelkättekö, että ihmiset, asiakkaat äänestävät nyt jaloillaan, onko sellaista merkkejä? Ei erityisen paljon. Ja tietenkin asiakkaille se on minulle hyvin rakas asia, että saa äänestää jaloillaan, joten en tietenkään millään muodossa sitä halua kritisoida. Ruotsissa piensijoittajat ovat tuohtuneita Nordean veroparatiisikytköksistä. Tukholmassa tiedotustilaisuuden pitänyt Nordean johto kertoo käynnistäneensä selvityksen pankkitoiminnastaan. Nordean johto saapui selvittämään verokeidaspaljastuksia. Toimitusjohtaja hehkutti avoimuutta ja vuoropuhelua. To ensure that we actually have, I've said that we have policies, procedures all in place to make sure that we are not used that for tax avoidance. In order to now ensure that that is really the case, we have started, and actually started already, a review of our private banking operations to make sure that policies are followed. Nordea on perustanut asiakkailleen verokeidasyhtiöitä, kävi ilmi Panama-vuoden papereista, joita toimittajaryhmä Ylen mukaan lukien on selvittänyt. Yhtiö korostaa, että vuonna 2009 käytäntö muuttui niin, että Nordea on toimittanut verotiedot eteenpäin. Nyt Nordea aloittaa toimista sisäisen selvityksen alkaen Luxemburgista ja edeten muihin maihin. Hävettääkö, kysyttiin toimitusjohtajalta. I'm disappointed in it there, and before I can be ashamed, I actually need to know exactly what actually is there. But there's a lot of, as I said, in these when they come out. There's a lot of, I think sometimes we lose sight of what are real facts and what are snippets of facts and what is the whole. Nordea korostaa avoimuutta ja sitä, että asiat selvitetään. Saa nähdä, kuinka hyvin se riittää pienasiakkaille, joita offshore-yhtiöiden junailu suututtaa. Det är skadat förtroendet för Nordea. Jag har varit under flera år och jag bytte nyligen till SBAB. Nordean yhtiökokous oli vain pari viikkoa sitten. Panama-paljastus olisi tehnyt tunnelmasta tukalla. Ja de hade varit väldigt upprörda. Det hade varit upploppsstämning på stämman. Det här små aktieägare, kunder, anställda blir väldigt upprörda av såna här saker. Det hade varit en oerhörd fight för Björn Walros att utkämpa på en sån stämma. Och vi hade varit där och ställt väldigt tuffa frågor och krävt kraftfulla åtgärder direkt på stämman. Toimitusjohtajan mukaan Nordea auttoi asiakkaitaan, mutta ei ohjannut heitä aggressiiviseen verosuunnitteluun, eikä saanut pankkioita panamalaisyhtiöltä tai muuta pöytälaatikkofirmoja kauppailta toimistoilta. Venäjän presidentti Vladimir Putin on kieltänyt oma